Tälläkin hetkellä Suomessa on yli 30 000 abiturienttia ja suurimmasta osasta heistä tulee ylioppilaita. Abiturientteus on kasvava ongelma nuorten, etenkin lukiolaisten keskuudessa. Seuraavassa kuulemme Timon koskettavan tarinan. Mä olin aluksi kuin kuka tahansa nuori. Mulla oli paljon kavereita, mä pidin urheilusta ja kaikki perheasiatkin oli kunnossa. Eräänä päivänä mä sitten huomasin, että en saanut näistä asioista riittävästi jännitystä mun elämään. Ja no niin mä päädyin kokeilemaan abiturienttiutta. No se abius oli aluksi tosi hienoa. Elämään tuli jännitystä ja kaikki oli uutta ja mahtavaa. Mä aloin viettää yhä enemmän aikaa opiskellen. Läksyjen tekemiseen meni yhä enemmän aikaa ja välillä meni tosi myöhään ennen kuin mä olin tehnyt kaikki mun tehtävät. Mä lopetin kokonaan urheilun ja kaikki muut harrastukset, koska jos mä olisin harrastanut jotain muuta, niin mulla ei olisi ollut aikaa niihin kaikkiin preppauskursseihin. No, miten muut suhtautu sitten tähän tilanteeseen? Mitä sä tarkoitat muut? No, niin kuin, miten sun ystävien suhtautuminen suhun muuttui? No, en minä ensiksi huomannut, että minun ystävät alkoi niin kuin kadota minulta. Mä vaan kaiket tein salaa läksyjä ja opiskelin, mutta sitten kun mä vähän huomasin tämän mun nykyisen tilanteen, niin ne oli kaikki kadonneet. Ja mun uudet toverit, jotka mä olin saanut, niin ne oli kaikki abiturientteja ja no, ne ei enää voineet olla mun aitoja ystäviä. Ne oli lähinnä sellaisia kohtalotovereita. Mutta toisaalta oli kyllä aika lohduttava tietää, että etten mä ollut ainoa. Me alettiin olla muiden abien kanssa aivan oma porukka. Me liikuttiin aika paljon keskenämme, eikä me välitetty muista. Jotkut meistä käytti semmoisia abiverkkareita, joista me sitten tunnistettiin toisemme. Mä hyvin pitkälle pyrin niinku salaamaan mun abiturienttiutta mun perheeltä. Mä tiesin, ettei ne pystyisi ikinä hyväksymään sitä. Rahaa alkoi kulua aika paljonkin ja en mä sitten kehdannut pyytää rahaa abiverkkareihin ja lopulta mun oli pakko mennä iltatöihin. En mä tosiaan tiennyt, että abiturienttius voisi olla näin vaarallista. Näistä asioista ei kyllä voida puhua tarpeeksi. Ja mä sain tietää tästä vasta kun mä tapasin mun vanhan ystävän, joka kertoi mulle, että jos mä oon tarpeeksi kauan abiturientti, niin musta voi tulla ylioppilas. Ja ennen kuin ihmisestä tulee ylioppilas, niin sitä ennen on tosi rankka vaihe nimeltä ylioppilaskirjoitukset. Ja jos niihin joutuu, niin paluuta ei enää ole. Mä ajattelin, että mä en ainakaan halua ylioppilaaksi. Mä voin vielä välttää sen. Ja mun ystävä suositteli mulle näitä anonyymejä abiturientteja. Ja siellä AA-kerros meitä on muitakin. Moi. Mä olen Antti. Mulla on tää ongelma, tää abiturientteus. Se on mulle joskus tosi paha paikka niin kuin asiana. Joskus tuntuu, että mulla ei tästä noidankehästä ole ulospääsyä. Mä oon nyt jo 3. vuotta, tai 3. kertaa oikeastaan, abiturienttina. Mä en tiedä tästä mitään poispääsyä. Mutta onneksi mulla on teidät ja pystyn luottaa teihin täydellisesti, että mun ei tarvitse tänne jäädä lopuksikään. Eihän mä edes valmistu mihinkään. Tää on mulle tosi vaikea juttu. Mä oon tästä voinut puhua kotonakaan. Paljon.
Jos mulla ei olisi teitä, niin mä en tiedä mihin mä olisin joutunut. Tai olisinko mä edes päässyt näin pitkälle. Mutta en mä tiedä, mä oon jotenkin jäänyt vaan koukkuun noihin kirjoituksiinkin. Releistäkin mä vaan nautin. En mä tiedä, onko mä sairas vai mikä mulla on, mutta nyt mä oon löytänyt ehkä sen viimeisen avun oljenkorjan pois mun vanhasta elämästä. Joo, tässähän näitä on. Koulukirjoja. Mun parannimiseen kuului, että mä piilotan nämä kaikki ja mä silloin hautasin mun muistot kaikki, mutta kun mä katson näitä kaikkia, mulle tulee mieleen niin kipeitä muistoja, enkä mä en halua niitä enää takaisin, mutta mä tiedän, että mä joudun elämään tämän ja näiden muistojen kanssa joka ikinen päivä. Mä aloin sitten pikkuhiljaa parantua sen AA-kerhon avulla. Mun oli aluksi tosi vaikea katsoa itteeni peiliin, mutta sitten mä vaan aloin ottaa asiat niin kuin tosiasioina, niin sillä lailla mä pääsin siitä yli. Ja ihan lopullisen parantumisen mä koin, kun mä menin ammattikouluun. Se on ihan hyvä paikka. Tää Kaunokainen on auttanut mut pois abiturientteudesta. Kuunnelkaa näitä bassoja, pojat. Tässä on muuten V8 moottori.